Kaldõaivin kutsu, osa 2. Kaldõaivin erämaa oli ottanut kulkijansa avoimesti vastaan, jakanut aarteita Ahdin valtakunnasta ja näyttänyt tietä hienolle seikkailulle. Tarinamme jatkuu, kuten vanha sanonta sanoo, ei kala miestä hae, jollei mies kalaa. No niin, kello on 10:30. Aika lähteä kalaan, edelleen ihan pilvistä. Ei pitäisi sataa, koko päivä pilvistä. Ja nyt sitten tuosta vaan rinteen yli. Ja siellä on takana muutama järvi, niin me lähdetään sinne katsoa, mitä sieltä tulisi. Kun matkaa vaan sitten. Mä olen pahoillani keskeyttää teidän lepohetkeen, mutta mun pitäisi tästä mennä tuonne järvelle kalaa. Näin se vaan on. Mitä nopeammin, niin sen parempi. Eli mars mars! Sieltä esitellään mulle vähän eriviä mielipiteitä, mutta siellä onkin oikein kunnon iso sarvipää tuijottaa. En tiedä näkyy kameralle. Siellä ukko kattelee, kuka täällä antaa marskäskyjä. Minun mailla. No, se olen minä. Ei minua tarvitse pelkää. Ja niin se matka jatkuu taas. Pieni breikki tässä oli. Hartspurttia vähän joi ja kuivattuja hedelmiä söi. Jaksaa taas puskia eteenpäin. Niin heinikkoista tuo ranta, että siinä haisee mun mielestä niin kovin hauki, että ei lähde koittaa. Tulla aikaisemmin virposi joku 10 kertaa ja jotain pientä kalaa siinä on pinnassa. Tää on varmaan tämmönen pienten kalojen kasvattamo. Ja nyt mennään tonne vähän isommalle järvelle ja yritetään saada sieltä harjusta. Jaha, tossa olisi kyllä hyvä näköinen mesta.
Harjushan se. Oi. Noniin. Kyllä. Se on ihan ruokakala. Yes! Sieltä sitä harjusta tulee. Yeah! Huhhuh. No niin, nyt se alkaakin toi leiri tuolla häämöttää jo. Reissulle tuli pituutta semmonen suunnilleen 10 kilometriä. Oi. Olipa hyvä reissu, sanotaan näin. Maisemat aivan upeat ja keli mitä parhain. Just tämmöiseen pieneen kalastusvaellukseen kevyillä pakkauksilla. Oh. Tämä oli ihan riittävä sykellys kyllä itselleni, että paluumatkalla tuossa puolessa välissä niin ei pitänyt yhtään taukoja, niin tuo nousu tuolta laakson pohjalta ylöspäin, niin se oli kyllä aika hurja mun kunnolle kyllä. Siinä kun aamupalalla periaatteessa liikenteessä ja meinas rupea toi polttoaine niin sanotusti loppumaan tankista ja siinä sitten oli oikeasti pakko pitää pieni juoma- ja syöntitauko. Sitä jaksoi kummasti sitten eteenpäin taas. Mutta nyt perillä ollaan. Aivan mahtavaa. No niin, ja sitten seuraavaksi olisikin tarkoitus tehdä vähän sushia pikkasen tällaiseksi hiukopalaksi. Laitoin eilen ton harjuksen kraaviin ja nyt se on valmista. Tuossa pikkasen maistoista, niin ai vitsi, että se maistuu hyvälle. Niin, ja sitten lähdetään tästä vähän levittelemään tätä riisiä. No, se näyttää mun mielestä ihan okolta. Otetaan siihen sitten kaveriksi vähän kurkkua. No, ja sitten laitetaan vähän paprikaa. Ja sitten se itse kala. No, se näyttää mun mielestä ihan okolta. Sitten siinä pikkasen lisää vielä. Miksipä se ei. Silleen ja sitten ei muuta kuin rullailemaan. Kraaviharjuksesta tehtyä sushia. Pansai vaan. On hyvä. Oi vitsi. Oi no. Kyllä kelpaa. Aivan taivaallista.
Täyskymppi. No niin, huomenta vaan. Se on sitten torstai. Tällainen nätti aamu tässä tarjoltu mulle ja ilma on semmonen plus 16 astetta. Ei hirveästi edes tuule. Järven pinta on ihan tyyni. Siinä näkyy pieniä tuikkeja siellä täällä. Pikkutaimenet siinä käy pinnassa ruokailemassa. Ja äänestä päätellen tuolla rinteessä on nyt kuoriutunut hyttysiä aika lailla, että niitä odotellessa siellä on aikamoinen armada varmasti vastassa, kun mä menen tänään tosta ylös taas vaihteeksi ja lähden sinne tuntureihin katselemaan pikkasen lampia ja etsimään sitten vähän isompia järviä, missä voisi kalastella. Tänään on oikein hieno päivä siihen hommaan, että ei muuta kuin puurot napaa ja menoksi. Yes sir! 20:10 ja tässä sitä puuskutetaan taas eteenpäin. Miksi täällä päällä tuule? Sais vähän tuulla. Lähtis noin pörjeistä tuosta pois. Tuppaavat menemään jatkuvasti tuonne korvaan. Mä tunnen nyt jo, kuinka tää päivä tulee koettelemaan. Tosta pitäis ton nyppylä ylivetästä ja tulee olemaan mulle henkilökohtaisesti tää päivä nyt sitten aika suoritus. Tiedossa on semmonen suunnin piirtein 10 kilometrin lenkki taas. Mutta siinä on pikku twisti, että siinä on ihan älyttömät nousut vastassa heti tässä alkuetapilla. Mutta tiedä, vaikka sitä pääsi sitten Pulkkamäkeä pitkin paluumatkan sieltä. Kyllä semmonen puuskutus kävi tuossa matkalla. Ei ole vähän aikaa ollut näin kova sykellys mulla, mutta täällä sitä nyt ollaan. Jonkinnäköisen nyppylän päällä. Oi vitsi. Tässä taitaa mennä itse asiassa jonkinnäköinen merkitty polku, olettaisin. Miten voi olla, että täällä päällä on enemmän ötökkää kuin tuolla alhaalla? Maisemat on kyllä aika hulppeet. Siellähän sitä luntakin olisi. Pääsee sinne vähän jäädyttelemään. Rautoa en ole elämässäni ikinä saanut. Ja tämän reissun yksi tavoite on se, että edes yhden saisin. Se riittää mulle. Se olisi jo elämys siinä, että sen muistaisi varmaan kyllä ikuisesti. Elämäni ensimmäinen rautu. No, mutta ei nuolasta vielä. Ei tiedä, vaikka joutuisi ensi vuonna tulee uudestaan raudun perässä.
Ai vitsi, mä säikähdin. Huh. Se oli melkein slaagin paikka. Se siitä saa, kun hiippailee täällä. Ei syö, niin ei syö. Puskitaan eteenpäin. Ankara nousu sen kun jatkuu ja kuuma on. Nyt on vihdoin viimein löytynyt paikka, missä pystyy vähän vilvottelemaan. Siinä on Antarktiksen viimeiset jäänteet juuri tässä montussa. En ole itse varsinaisesti mitenkään tykästynyt noihin vaelluksiin, mutta näitä maisemia katsellessa niin pystyn ymmärtämään kyllä todella hyvin, minkä takia ihmiset tykkää niistä. Vetää kyllä ihan sanattomaksi tämmöiset maisemat. Onks tää jotain unta? Saa nipistää mua. Kyllä. Oi herra jumala, on makeet maisemat. Eikä ristin sieluakaan missä. Nyt on varsinainen paratiisi jo. Oho, meinaa tulla tippalinssi.
Kyllä on kuuma. Hötökkääkin riittää. Eivät nuo kalat nyt oikein tahdo antautua meikäläisille, ei sitten millään. Yksi isompi tälli oli tuolla noin, mutta se on, tuntuu, että se on jäänyt siihen. Kello on 1:25. Mulla on vielä matkaa kuljettavana vaikka kuinka ja paljon. Ei muuta kuin monoa toiseen eteen vaan. Hui. Tiukassa on tänään. Kyllä tässä on tänään ollut kuntokoetuksella. Ja pelkästään sen takia, että on niin jumalattoman lämmin päivä ollut. Täällä helteessä painella menemään. Vai tämmönen mesta. Tääkö paikka pitäisi vielä kalastaa? Istutaan alas vielä hetiksi aikaa ja mietitään, olisiko tuossa kalaa. Kyllä siellä kalaa on. Merjäsen sitten, saaks mä sitä ylös? No, eipä tullut kalaa tästäkään järvestä. Yksi semmonen 20-senttinen harjus sieltä seuraili pari otteeseen, mutta ei sitä turha koukuttelee sieltä. Se on alamittainen muutenkin, niin jätetään leikki keksee kesken ja siirrytään seuraavalle järvelle. Siinä on ollut kyllä paljon kalastettavaa, eikä yhtään hassumpi paikka pistää vaikka leiri pystyy tänne. Ehkä joskus. Joo. Sitten tästä näin seuraillaan tätä pikku puropahasta, mikä menee tuonne alajuoksuun. Nyt. Tällaista pientä taas. Kylläpä se rimpuille. No. Rautupas. No. Se on niin limainen. Liukas kaveri. Otetaan se koukku pois. Päästä takas. Ai vitsi. Jaha. Kovin nää kyllä taistelee tämmöset pienetkin sintit. Se on vähän isompi jo, mutta alimittainen yhä edelleen. Noniin, sehän pääsi itse irti. On se upea kala.
kaiken maailman puroja ja lätäköitä ja järviä ja jne. On ihan kun tää ei olisi todellisuutta ollenkaan. Suomessa on kyllä todella hienoja paikkoja. Tää on ehdottomasti yksi niistä. Nyt alkaa kunto olemaan aika loppu. Koitellaan kyllä mun jaksamista, mutta olen itse aika yllättynyt kuinka hyvin sitä loppupeleissä jaksanut. Ei jos paljon enää. Viimeinen kohde, kun on vähän isompi järvi tossa matkan varrella. Tulee vastaan ja jaha. Vähän löysin näköjään ensikosketuksen muihin ihmisiin. Oi, istutaan alas. Seurataan tilannetta. Eipä siinä. Jatketaan tuonne isommalle järvelle vähän kalaa. Jaa, se alkaa olla meikäläisille kyllä voimat aika lopussa. Tuo kuumuus kyllä korventaa viimeiset kimehut miehestä ulos. Ai. Pientä kalaa menee sinne vaikka kuinka paljon. Iso harjuspinto on tuossa ihan rannassa. Siinä se on. Ja kiinni. Oi herra jumala, sä olet iso. Oi vitsi. Oi. Ai. Oi. 40 ja 1. Saman kokosta kuin se aikaisempikin harjus. Tuo on ihan sopiva ruokakala. Kelpaa mulle kyllä oikein hyvin. Kiitos. Kaldoaivin karun kauniista maisemista nauttien. Kulkijamme askel painoi raskaasti, mutta itsensä ylittäneen. Erämaan tuoma vapaus ja kalasaaliin runsaus palkitsi kokemusrikkaampaa kulkijaa. Lähes euforisessa tilassa hän nautti joka hetkestä, mitä erämaalla oli tarjota. Yksinäisyydestä ja hiljaisuudesta, kristallinkirkkaista ja kalaisista vesistä. No niin, tässä meneekin sitten leirissä mukavasti tää loppuilta kokkaillessa ja nauttien vaan olosta. Ajattelin tänään tehdä tikunnokassa vähän eilen saatua harjusta, mikä siinä on ollut suolassa. Ja sitten keittelen tuossa pikkasen perunoita ja porkkanaa ja ajattelin tehdä valkosipuliperunat niistä harjuksen kyytipojaksi. Kyllä se elämä vaan hymyilee täällä näin erämaassa. Asiat on aika mielettömän hyvin. Yes!
Vitsi on viileet. Jaa, tästä ihan jotain oleellista puuttuu. No, kyllä se tästä. Minkäs näköinen ongelma tästä nyt saatiin aikaiseksi? Se on vähän löysä olosta. Täällä se Junior Masterchef vaan painaa menemään. Voi vitsi. Palaamme tähän aiheeseen hiukan myöhemmin.